Eli kuka on semmoinen henkilö, joka niin tarkkailee lopun aikoja ja mihin Raamatun kohtiin nämä niin perustuu, että se on sallittua. Eli Luukas 12.13. Ja olkaa te niiden ihmisten kaltaiset, jotka Herransa odottavat. Milloin hän palajaa häistä, että he hänen tullessaan ja kolkuttaessaan heti avaisivat hänelle. Ja nyt tällä videolla on tarkoitus keskittyä 7 Herran juhlaan. Niitä on 4 keväällä ja 3 syksyllä. Ja mä vähän zoomaan tästä. Kolossalais 2.16. Älkää tuomitko muita sen suhteen, mitä he syövät tai juovat, tai suhteessa mihinkään uskonnolliseen festivaaliin. Eli just näihin 7 juhlaan. Uuden kuun juhlaan, tämä on pasunoiden juhla, tämä on yksi näistä 7 juhlasta, mutta se on vielä erikseen tässä mainittu, tai sabatin päivään. Juutalaisillahan se on lauantaina ja meillä kristityillä sunnuntaina, mutta näiden suhteen ei saisi tuomita. Nämä on varjoja siitä, mitä on tuleva. Eli vähän niin kuin tämmöisiä ennakoivia malleja siitä, mitä on tuleva. Vaan varjoja. Todellisuus kuitenkin löytyy Kristuksessa. Eli aikaisemminhan tämä oli vähän niin kuin salattu, että mitä tämä tarkoittaa. Mutta me huomattiin, että kaikki nämä 4 kevää juhlaa, ne toteutui Kristuksen aikana. Mulla on siitä lisää, tulee tässä myöhemmin. Eli ensimmäinen on pääsiäinen, muistuttaa Israelin vapauttamisesta Egyptistä ja ennustaa Messiaan sovitusta. Happamattoman leivän juhla, se on 7 päivää pääsiäisen jälkeen, symboloi puhtautta erottumista synnistä. Ensihedelmien juhla, tässä kiitetään sadosta ja tämä liittyy Messiaan ylösnousemukseen. Tässä on nämä Raamatun kohdat myös, mistä voi käydä lukea tarkemmin. Ja niistä tulee noissa seuraavilla slaideilla myös. Sitten viikkojuhla on viimeinen kevääjuhla, eli helluntai. Tämä on 50 päivää pääsiäisen jälkeen, ja tässä juhlitaan lain antamista Siinailla ja pyhän hengen vuodattamista kirkon päälle. Sitten syksyjuhlat. Ensimmäinen on pasunoiden juhla, eli tämä on nyt seuraava juhla, mikä odottaa toteutumistansa Kristuksessa. Tämä on siviilinen uuden vuoden päivä, uskonnollinen 7. kuukauden 1. päivä. Ja tässä juhlassa pasunoiden puhaltaminen herättää katumukseen ja ennustaa Messiaan paluuta. Sovituspäivä, tämä on juutalaisen kalenterin pyhin päivä, Jom Kippur. Muut on kaikki juhlia, mutta tämä on paasto. Eli tämä ei ole sinne juhla, vaan tämä on paasto syntien tunnustamiseksi. Keskittyy katumukseen ja sovitukseen. Ja viimeinen näistä 7 on lehtimaajan juhla, tabernaakkelien juhla. Tässä ollaan 7 päivää teltojen ja lehtien alla, muistuttaa erämaavaelluksesta ja tulevasta Jumalan valtakunnasta, 1000 vuoden valtakunnasta. Eli nämä sijoittuu tässä vuodessa tänne keväällä maalis-huhtikuulle, niin kuin meillä tiedetään pääsiäinen, ja sitten siitä 50 päivää tänne menee yleensä sitten tämä toukokuulle helluntai. Ja sitten tämä trumpettien juhla, eli pasunoiden juhla, tulee heti tähän suunnilleen syys-lokakuulle, se yleensä osuu. Ja siitä 7 päivää on tosiaan tämä Jom Kippur ja sitten tabernaakkelit on sitten sen jälkeen. Eli katsotaan nyt ensin nämä kevääjuhlat, että miten ne toteutu silloin Jeesuksen ensimmäisen tulemisen aikana. Jeesushan on Herra. Eli nämä on Herran juhlia, nämä on Jeesuksen juhlia. Mä suurennan vähän tosta, kun tuo teksti on vähän pientä, mutta mä laitoin tämän sen takia, että voitte vaikka pausata video ja katsoa nämä tekstit ja Raamatun kohdat itse sitten tarkemmin. Mä käyn nämä vähän nopeammin läpi tässä. Eli pääsiäisenä tämä alun perin se iso ensimmäinen varjo tulevasta oli Egyptin vapautuksen aikana, kun Faaro ei suostunut päästään juutalaisia pois, niin sitten
Mooses antoi varoituksen, että nyt niin kaikki firstbornit, ensimmäisenä syntyneet lapset tulee kuolemaan. Ja sitten tämä karitsan veri niin kuin juutalaiset laittoi ovenpieliin, pihtipieleihin, niin sitten tämä kuoleman enkeli ohitti heidät. Ja sitten sen jälkeen Faarao päästi sitten juutalaiset pois, tai lähti vielä heidän perään kyllä sitten, ja Punaiseen mereen. Sitten Punainen meri sitten, kun oli aukesi juutalaisille, niin meni egyptiläisten päälle siinä. Mutta tämä toteutui tämä juhla Jeesuksen aikana sillä tavalla, että Jeesus oli Jumalan karitsa ja hänen verensä suojasi meidät ikuisiksi ajoiksi. Hän oli viimeinen niin kuin pääsiäisuhri. Ei voi olla parempaa uhria. Ja tämän veren piirtämien pihtipielien takana me ollaan turvassa ikuisesti kuoleman enkeliltä. Happamattoman leivän juhla on sitten seuraava. Tämä 7-päiväinen juhla alkaa heti pääsiäisen jälkeen. Ja Jeesuksen ruumis annettiin happamattomana leipänä. Ja ehtoollisessahan me syödään niin kuin Jeesuksen ruumista, mutta me ei syödä sitä maallisessa mielessä, vaan täysin henkisessä mielessä. Jeesuksen ruumis ja ruumista puhuminen siitä, että hän kuoli oikeasti ja Jumala nosti hänet kuolleista. Siinä on meidän uskon toivo. Eli Jeesuksen ruumiista puhuminen tuo meille henkistä ravintoa. Ja Jeesuksen veri taas, se suojaa meitä ikuisesti kuoleman enkeliltä. Ja se on tuo henkistä niin kuin ravintoa meille. Jeesuksen veri sitä kautta. Ei fyysinen veri. Se on monesti niin menee ihmisillä, että mitä sitä tarkoittaa. Sitten ensihedelmien juhla, eli tässä annettiin niin kuin sadosta ensimmäiset uhrattiin. Jeesus oli ensimmäinen niistä, niin kuin ensihedelmä niistä, jotka on kuollut ja herätetty henkiin. Eli Jeesus ihan oikeasti kuoli, meni saarnaamaan, vapauttamaan vankeja helvettiin. Ja 3. päivänä Jumala nosti hänet kuolleista ensihedelmänä siitä, että muutkin kuolleet tullaan nostamaan myöhemmin. Tähän oli ensimmäinen. Ja tämä ylösnousemus tapahtui juuri tänä ensihedelmien juhlan päivänä. Eli nämä on tarkalleen tapahtunut. Tietysti näinä juhlapäivinä, mitä on tuhansia vuosia juhlittu, eikä ole tiedetty, että mitä varten ne toteutui ensimmäisen tulemisen aikana. Sitten viikkojuhla, 50 päivää pääsiäisestä, niin tässä Pyhä Henki laskeutui kirkon päälle. Eli nämä on ne kevään juhlat, mitkä toteutui jo. Mutta nyt näistä syksyjuhlista, niin nämä on sitten, jotka liittyy Jeesuksen toiseen tulemiseen jollain tavalla. Ja tietysti Watchmanit nytten miettii, että millä tavalla nämä liittyy. Ja odottaa Herran tulemista. Toiset aikaisemmin, toiset vähän myöhemmin ja toiset sitten ihan lopulta tulee. Mutta jos mä tästä vähän zoomaan taas, niin nähdään, se olikin toisella puolella. Eli nyt siis seuraava juhla, mikä odottaa toteutumistansa, ja nämä on järjestyksessä toteutunut, niin on tämä Pasuunoiden juhla. Ja tosiaan tämä on niin kuin uusi vuosi, ja tästä on paljon eri nimityksiä tälle juhlalle. Se on päivä, jota kukaan ei tiedä. Se on juutalaisessa perinteessä päivä, jolloin Messias tulee niin kuin salattuna takaisin. Ja niin tietysti tästä alkaa niin kuin myös niin kuin katumus niille, jotka, jos esimerkiksi tulee ylöstempaus, puhutaan tämmöinen ennen suuren Jaakobin kärsimyksen aikaa oleva ylöstempaus, niin
silloinhan tietysti koko maailma vähän niin kuin havahtui, että hei, oliko se sittenkin totta, ainakin ne, jotka on kuullut tästä, havahtuu. Ja sitten tulee semmoinen, että hei, miksen mä päässyt mukaan. Ja sitten se alkaa tekemään suurta työtä täällä maassa. Näin ne, jotka uskoo, että tässä tapahtuu tänä päivänä, tämän pasunoiden juhlan päivänä tämmöinen, että Jeesus tulee ja ylöstempaa niin sanotusti morsiammen, eli osan kirkosta, niin uskoo. Ja mä kuulun tähän porukkaan. Seuraava päivä on sovituspäivä, eli tämä on tosiaan se paastopäivä, jolloin kadutaan syntejä. Ja tämä liittyy kanssa sitten jollain tavalla Jeesuksen toiseen tulemiseen. Tämä lehtimajajuhla on se viimeinen, ja tästä taas sitten uskotaan, että tämä liittyy siihen 1000 vuoden valtakuntaan, joka tulee sitten sen jälkeen, kun Jeesus tulee takaisin maan päälle, mahdollisesti sitten salattuna tässä, ja sitten näkyvämmin tässä, niin sitten seuraavan 1000 vuoden aikana niin kaikki kansakunnat täytyy tulla sitten Jerusalemiin, tai muuten he ei saa sadetta, niin siinä vielä Jeesus niin kuin varmistaa, että kaikki pelastuu, jotka voi pelastua. Että vielä annetaan mahdollisuus, silloin saatana on niin kuin, kahlittuna, että hän ei pääse vaikuttamaan ihmisten niin kuin vapaaseen tahtoon niin paljon kuin tällä hetkellä. Ja tosiaan niin nyt tänä vuonna ja juuri tällä hetkellä tästä asiasta puhutaan sen takia niin paljon, että tämä pasunoiden juhla, se on juuri nyt niin kuin lähestymässä. Se on 23.–24. päivä niin kuin Israelin aikaa nyt tänä vuonna tulossa. Ja juutalaisten aina päivän alku alkaa siitä, kun aurinko laskee. Eli kun aurinko laskee nyt sitten 22., 23., 24., niin siinä välissä tämä uusi vuosi alkaa. Ja se menee silleen, että ensimmäisenä auringonlaskuna niin on niin kuin käsittääkseni 14 minuuttia, jona niin kuin rabbit voi katsoa, että näkyykö uusi kuu. Jos on pilvistä tai muuta, se ei näy. Niin sitten se on siinä seuraavana päivänä. Eli tässä nyt sitten 24. päivä niin kuin auringonlaskuun, niin sitten se niin kuin automaattisesti alkaa se uusi vuosi siitä. Sitten siinä ei tarvita enää odottaa, että näkeekö rabbit sen kuu. Eli tällään tämä tulee meneen tänä vuonna. Ja tosiaan, jos me palataan tähän, että ollaan niiden ihmisten kaltaisia, jotka odottaa Herraa jonain vuonna nämä syksyn juhlat tulee toteutuun, ja nyt ollaan niin kuin tässä niin kuin hollilla tämän vuoden kierroksen kanssa. Ja nyt mä haluaisin oikeastaan lopettaa näihin ajatuksiin, että jos jotain nyt tapahtuu, mitä tahansa sitten se onkin, niin oletko valmis? Onko sun rakkaat valmiit? Ja jos ei, niin mä laitan tähän videon kuvaukseen nämä linkit, että miten tullaan uskoon, pidempi keskustelu, mikä meillä oli aikaisemmin tänä syksynä, ja sitten tämän pelastusrukoukseen, jonka voi sitten rukoilla yhdessä siinä. Ja sitten mä laitan tämän, että millaista on taivaassa videolinkin tähän näin. Ja tietysti mä laitan linkit näihin, että mistä löytyy Raamattu. Sen saa myös applikaationa kännykkään. Ja tietysti jos haluaa ruveta tutkimaan ihan niitä alkuperäisiä sanoja ja muuta, niin sitten vielä mä laitan tämän linkin tähän näin. Niin nyt on kierros kohta alkamassa, niin ollaan valmiita.